I just signed up for a RoShamBo competition. That's gonna be interesting. That is a first game. Better watch out. I'll buy you lunch next time we're filming if you do the rock, paper, scissors like this. Another contestant is Mark from Austria. Say. Weekend beefiä edessä kivipaperisakset turnauksessa ja täällä on kaksi kilpailijaa, jotka päätti, että nämä kilpailijat ei ota kivipaperisaksia, vaan se kumpi selättää toisen, ei lyöntiä, vaan tää on reellistä painia, se kumpi selättää toisen pääsee seuraavalle kierrokselle ja saa villin kortin kevään finaaleille. On the right corner! Yeah! People who are into sports or play rock and roll, we're all fags, a bunch of old fags. He likes it up from behind.